Kelis moi! Yleinen käsitys on, että lisenssipelit ovat paskaa. Hitto, olenhan mä ite keksinyt, että leffoista tehdyt NES-pelit ovat perseestä. Se pitääkin osittain paikkansa, mutta poikkeuksiakin löytyy. Haluaisin näyttää teille erittäin loistavan leffasta tehdyn pelin. Sehän on lempifirmani Sunsoftin tekemä Gremlins 2. Moni saattaa pienellä suullaan kysyä, että löytyykö Gremlins 1 NESille, kun 2 löytyy. Vastaus on ei. Tämä ei ole pelin jatko-osa, niin kuin moni luulee, vaan tämä on Gremlins 2 pohjalta tehty peli. Gremlins 2. The New Patch. The video game. Kiitoksia tästä tiedosta, että tämä on videopeli. Itsehän luulin tätä aluksi elokuvaksi. Täytyy sanoa, että Sunsoft on todella käyttänyt aikaa tämän tekoon. Yleensä kun lisenssipelit ovat pelkkiä pyllistyksiä pelaajaa kohtaan, tämä peli rokkaa vaikka olisit noroviruksen kourissa. Pelin välivideot ovat laadukkaasti tehty, piirroksiin on todella panostettu. Ne myös seuraavat elokuvan juonta erittäin tarkasti. Myös pelin musiikit ovat NES-kirjaston kärkikastia. Sitä kyllä harmittelen, miksei Gremlins tunnarisoi tässä pelissä. Onko kenties jotain tekijänoikeusjuttuja? Sinällään se olisi outoa näin lisenssipelissä. Kontrollit ovat oikein mainiot, myös Gizmon animointi on onnistunut, ja se näyttääkin ihan itseltään. Muutamat viholliset on vähän outoja, esim. Noi tomaatit. Muistatteko niitä leffasta? En minäkään. Hetkinen, mullahan on aseenakin tomaatit, eli siis tapoin tomaatin tomaatilla. Ironista. Eikö sen silloin pitäisi tuhota itse itsensä, kun se on tomaatti? Vihut pudottaa kuollessaan kristallipallon, jotka toimivat fyrkkana herra Wingin kaupassa. Ja startista pääsee inventaarioon, josta näkee kristallien määrän. Siis mitä paskaa? Mulla on 0 lisäriä. Siis mitä tuo voi olla mahdollista? Mä aloitin äsken. Mä en oo kuullut kertaakaan. Mulla on 0 lisäriä. Mitä vittua? Periaatteessa lisäreillä ei ole niin väliä, sillä tässä on loppumattomat kontinuit, mutta pelin läpäisyn kannalta niitä on oltava, sillä jos kuolet, niin et joudu takaisin kentän alkuun, vaan saat jatkaa samasta kohdasta. Ja ainoa, miten saat lisäreitä, on ostaa niitä kaupasta. Mutta tosta vitun kaupasta ei saa kuin yhden tavaran kerrallaan. Ja pelin läpäisyyn vaaditaan myös superase, jonka myöskin saa kaupasta. Kamppaile siinä sitten kumman päädyt ostamaan. Puhutaan lisää tosta kaupasta. Kattokaa mikä kysymys. Minkä tavaran haluaisit ja vastausvaihtoehdot ovat kyllä tai ei? Mitä paskaa? Vastaa ei, niin lennät kaupasta pois ja ovi häipyy. Miksi ei ole voitu laittaa selkeämmin, että haluatko ostaa turhaa paskaa vai lähteä pois? Miksi tässä edes pitää olla tuollainen vaihtis? Enkä mä tänne olisi turhaan tullut, jos mä en haluaisi ostaa mitään. Ja muutenkin, miksi toi Fapun yhtää fyrkkaa, jossa olevinaan Gizmon kaveri? Auttaisi frendiä hädässä ja heittäisi ilmaiseksi noita tavaroita. Ei jumalauta. Ehtikö joku ihmetellä, mikä se ilmapallo oli inventaarioruudussa? Sekin on oikein hyödyllinen esine. Jos tiput rotkoon, voit leijailla sen kanssa pienen tovin täten päästen vaikeiden esteiden yli. Mutta näitä harvemmin saa, sillä kuten mainittua, kaupassa on tärkeämpiäkin esineitä ostettavaksi. Ja tämän kentän lopusta saadaan uusi ase. Tulitikku! Oh mama! Jos ihmettelitte mitä tuossa tapahtui, niin selitän hieman. Mogwaita ei saa missään nimessä kastella, sillä se synnyttää sitten pentuja. Eikö se ole ihan vitun kätevää pesemistä varten? No, mieluummin haistelee yhtä hikistä turria, kun saa niitä 5 lisää, jotka myös haisee paskalle.
Ja niitä ei saa missään nimessä syöttää keskiyön jälkeen. Muuten niistä tulee limaisia riiviöitä. Hyi! Tää on siis ihan parasta. Toi pommin räjähdysefekti pysyy ruudussa niin pitkään, kun mä jaksan vaan ampua sitä. Muuten se häviäisi siitä parissa sekunnissa. Hullulo hauskaa. Kentässä 2/2 nähdään ensimmäiset riiviöt, ja osa niistä on erittäin ärsyttäviä. Kattokaa nyt tätä. Voisiko toi yhtään enempää heittää noita hattuun, tai edes yhtään nopeammin? Saatana! Ja totta kai bossit löytyy pelistä. Riiviöiden johtajaa Raitaa vastaan joutuu useamman kerran taistelemaan. Ja löytyy myös leffan juonen kannalta tärkeä sähköinen riiviö. Mutta tämä peli muistaa ennen kaikkea sen julmista tasoloikkakohdista. Muutenkin tasoloikat ovat tästä kuvakulmasta haastavia, mutta soppaan heitetään helvetisti liukuhihnoja, halpamaisesti esiin tulevia vihollisia sekä paljon piikkiä sähköaitoja. Täten saadaan aikaiseksi hermoja raiskaavat kohdat. Tämä saa kyynelkanavattoman miehenkin itkemään. Noihin liukuhihnoille pitää hypätä juuri oikeaan kohtaan. Jos menet tämän viivan yli, Gizmo imeytyy suoraan monttuun. Eli hyppy pitää tehdä juuri oikeasta kohdasta. Jos koettaa hypätä ihan tuolta kärjestä, niin Gizmo ei tottele kontrollia mitenkään. Hoidetaan tää kohta, mennään täältä laidasta. Ei jumalauta, miten voi käydä noin paskatuuri? Mitä vittua, mä tipuin suoraan läpi tosta. Ei vittu. Perkele! Oi jumalauta. Oi vitun lepakko, saatana, mä tapan sut. Vittu! Okei, nyt pitää olla tarkkana, tästä tulee niin paljon koko ajan jotain eteen ja... Ei vittu! Älä nyt vaan sano. Ei juma. Ei voi olla totta! Siis tonne asti alkuun, ei vittu! Nyt pitää kyllä mennä vauhikkaammin tästä. Eihän tästä tuu hevo helvettiäkään, jos mä joudun ihan tonne takaisin alkuun, saatana, jos mä putoon tästä. Mitään järkeä. Ei jumalauta! Ei, vittu! No niin, Flasha, pidähän nyt breikkiä vähän aikaa. Mitä sä voit muutenkin syödä noita, kun ne näyttää ihan sun sormelta? En mä ainakaan syöis mun oman sormen näköisiä naksuja. Saatana. Okei, rauhoitu nyt. No lopeta nyt saatana jo niitten heittely. Ei jumalauta. Tämä homo. No tähän vikaan kenttään on kyllä pistetty kaikki helvetilliset kohdat. Siis voi jumalauta. Perkele. Vittu, tää on hankala. Ei vittu. Jos mulla oli ilmapallo, saatana, täältä tullaan. Huhhuh. Ja vikabossi. Hämähäkki Raita. Annetaan mennä. Oi! Saatana! Onneksi on vielä yksi lisäri. Nyt se on pakko tuota. Nyt anna palaa, Gizmo! Näytä sille perkele! Yes! Yes, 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 yes! Loistavaa, loistavaa. Huhhuh. No kauan tätä nyt pitää katsoa. Noin.
tapahtuu, ha?